Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään ollaan tultu Lietoon Fillen kanssa ja olisi tarkoitus pistää meidän caddy-taidot nyt koetukselle, mitä ei siis oletettavasti ole yhtään, koska meillä ei ole ikinä oltu kädeenä tai tehty mitään sinne suuntaakaan. Meinaan sitä, että jokaisella väylällä mä päätän Villen heitot ja heittotyylit ja kiekot ja muut, ja Ville päättää mun heitot ja heittotyylit ja muut. Me ollaan nyt Liedon väylällä 4, mikä on tää pitkä par 4 doglegi menee tonne oikealle. Ja tää on nyt se eka väylä, mikä me pelataan tässä tälleen. Ja Ville voi ensin kertoa mulle, että mitä mä heitän. Niin ja sit vielä se, että me voidaan siis päättää meidän omista kiekoista tai sit toisen kiekoista. Että ihan mikä tahansa kiekko voidaan antaa toiselle sanoa, että lähde heittää tälleen. Mut tarkoituksena on saada mahdollisimman hyvä tulos toiselle. Eli siis ei mitään pahoja kiekkoja nyt tähän. No niin, tässä näin Larille kiekko, discrafti, hiitti. Lähde heittää silleen niinku about flattina suoraan kohti. Jos haluaa, niin voi laittaa ihan vähän hyssää. Toi kääntää tosi vahvasti sinne oikealle, mut se tässä on tarkoituskin. Et jos sä pääset vaan ton kallion yli, niin sit ollaan melkein maalissa. Okei, aina yrittää. Oho! Suoraan kohti kallioa. Ei, se löi sen tälle puolelle. Se tuli keskellä väylää. Jos olisi jaksanut se yli, niin se olisi ollut aika hyvä. Mut se pikku hyssä olisi kyllä ollut tosiaan tarpeen. Mut hei! Nyt kun sä laitat heti heittää sun kiekon, niin mä pistän sut heittää mun kiekon. Tää on toi alivakaampi. Eli relay. Ja suhteellisen samat ohjeet. Heitä vähän, niinku heitä flättinä. Älä laita hyssää ja me vähän mieluummin tuolta vasemmalta kuin ihan keskeltä. Noin. Siinä oli vähän. No, mut se on kans tuo suoraan. Tosiaan tää on tälleen joitain väyliä täältä Liedon radalta. Ei mennä koko rataa, koska siihen menis ihan liian kauan aikaa. Mutta mä pääsen seuraavaksi heittää tosta kallio yli tai väylää pitkin. Katsotaan mitä Ville päättää. Tulin tehdä aika väylän reunaa vissiin. Joku semmonen midari tai ehkä jopa driveri. Semmonen ihan vähän alivakaa. Sit heität sitä semmoses niinku reilus hysseis, mut vähän korkeemmalta tuolta. Et heität tavallaan semmosen tämmösen. Niin ansas. Niin. Ja sit, okay. sit se, jos sä heität tarpeeksi korkean, niin se ehtii kääntää se. Lähes kuin se S. Ota mä mieluummin fairway vai dessu? Dessu on ehkä vähän turhan kova. Niin. Sanoisin, että heitä fairway. Apaat just tommonen. Ja se osui johonkin puuhun. Mut se tuli takas väylään, mut. Se näytti just hyvältä. No niin, katsotaan sit Villen kakkosheitto. Vähän ollaan kyllä pahasti. Niin otat sen relay silleen, että vedät niinku, ei missään piikkikulmas, mut silleen suht korkea kuitenkin. Et just joku about tollanen kulma. Ja sit vaan yrität lähteä heittää suoraan korin kohti. Tuu niinku tätä kautta, että vasen jalka siihen sun kiekolle. Noin. Ja sit siitä vaan niinku, ei hirveen korkea, mutta lähdet vaan suoraan korin kohti siitä noitten päältä. Oi. Se tuli keskellä väylää. Se tuli kyllä niinku mimmonen putkella. Mut toi vähän korkeampana. Tois mennyt enemmän tuolta puiden yli. Nyt meni suoraan kohti, mut onneksi meni läpi asti. Jaa, mennäänkö me millä tästä? Korjaa suoraan tuolla. Kokeet tätä mun. Gremlin. Hysse. Niin ihan perus hysse vaan korjaa. Ja vähän korkea. Joo. Sehän on bullseye. Noni. Jos sä oot tässä näin, tää on varmaan, no on tää yli 30, niin mitä sä lähetis tekee tästä? Olisiko sulla ihan vaan putti vai? Kyllä mä tästä varmaan vielä lähettäisin putsiin, koska tossa on niin paljon kaikkea vielä. Mut koita sillä uudella, sillä Bergillä rystyy. Tai en mä tiedä, kumpi tuntuu kivemmalta. No rysty varmaan. Noin. Parkis. Tää on just tässä kiva, kun lähtee tälleen miettimään yhdessä heittoja, niin sit pohtii vähän semmosia heittoja, mitä ei yleensä ehkä heittäis. Tai semmosia kiekkovalintoja, mitä ei itse tekis. Ja tää onkin oikeastaan se pointti, mitä tässä yritetään oppia vähän toisilta, mitä toinen tekisi siinä tilanteessa. Mutta me ollaan tässä molemmat nyt
melkein nostopaarilla. Mä luulen, että me nostetaan tästä paarit sisään ja me nähdään seuraavalla väylällä. No niin, sit on seuraava väylä. Tää on tää väylä 5, eli oikeesti seuraava väylä. Ja tästä lähdetään heittää tämmöstä isoa hysseä tuolta noin tuolla mettän takaa kori. Mitäköhän tää olisi, joku 90 jotain metriä. Tossa ei näy tuota. Mut jotain sellaista 90 ja 100 metrin paikkeilla. Ja tota, mä pistän nyt Villen tästä testaamaan mun Ricky Wisekin Star Destroyeria. Tässä vaan lähtee tuolta noin vetää suht flättinä ja tarpeeks kaukaa vaan, et ei mene liian lähellä näitä puita. Yritetään päästä tonne kallion päälle. Vitsit ku bomppi. Noni, ja siellä se on kallio. Siellä se on itseasiassa aika hyvin kallio. Niin meni. Me ollaan aika usein ollaan tossa mettäs vaan, mikä on tossa keskellä, vaikka jotenkin tästä menee niinku liikaa hysseä tai on liian sisältä lähtee. Mut sit mun vuoro. Se huomasi tossa mun heitossa, että se kiekko meni siellä ilmassa, meni hirveen nopeasti ylös alas. Tarkoittaa sitä, että siellä kuitenkin vähän tuulee. Ja tää Lari voisi ottaa ton vakaan Discraftin Forcen ja lähtee heittää kans ihan samalla tavalla. Flättinä, suoraan tonne päin, niin sieltä se sit vaan tulee. Toivon mukaan tuuli vähän auttaa. Lähti liian sisältä. Siellä ollaan mettässä, mihin suunniteltiin menevämme. Tai siis mihin mä sanoin, että me yleensä mennään. Mutta tää on hyvä, että mä oon harjoitellut, että miten tuolta pääsee pois. Ja Villekin on harjoitellut, niin osa neuvoa, että miten tosta saa hyvin korille. No niin, täältä löytyy kiekko ja kori näkyy tuolla. Mitäs tässä sit otetaan? Haluatko kokeilet Puts SS ja ottaa sinun se renno otteen siitä kiekosta. Etusormi tonne rimmiin pitkin ja sit heittää sinun se pienessä antsakulmassa. Se on ihan pienen näpäytyksen tossa noin. Se jaksaa yllättävän hyvin sinne oikealle. Ja sit loppujen lopuksi, jos sä heität tarpeeksi hiljaa, niin se kääntää vasemmalle. Vedäks mä sen niinku korin vasemmalla puolella? Kun kori on tossa noin. Tästä näin ehkä silleen niinku kori oikealla puolella. Kori oikealla puolella, okei. Mut silleen ihan vähän vaan. Et aika lähelle sitä sun oikeet linjaa, kun se tekee semmosen S:n kuitenkin. Vähän jäi lyhyeksi. Niin se saattoi ehkä jäädä ihan vähän lyhyeksi. Mut oikeanlainen heittää. Sun jäi nyt sen verran lähelle, että mä luulen, että se on vaan putinkaan. Tossa on toi, kuitenkin toi takaa toi tota alamäki, niin ei kannata liian aggressiivisesti lähteä hakemaan. Mut semmonen, että se tipahtaa sisään tai tipahtaa juureen. Perkki, ei liina mitenkään turhan paljon. Se oli aika just se, mitä haettiin. Tuuli otti aika paljon kiinni, niin joo, mun täytyy putata vielä. Tää on varmaan oikeesti päivän eka putti. Niin, mutta tässä mä lähden sua opettamaan, sä puttais muutenkin paremmin kuin mä. Niin. Ikävä, sivutuuli. Au! Se on sun mua käteen. No siitä tuli ikävä bogi nyt kyllä, mutta tota, sitä ei voi pistää nyt kädin piikkiin. No. Kädin piikkiin sä voit laittaa sen, että se ei rollannu femmaa se sun niin kiekko, kun se on sun mua käteen. Ehkä. Noniin, eli siitä päästiin paarilla ja bogilla ja seuraava ei tarvita kuvata tähän. Eli katsotaan parin väylän päästä asuudesta. Sitten kolmas väylä, eli väylä 8. Vedetään tonne alamäkeen ja tonne mettän keskellä. Siellä on kori odottamassa. Vähän tonne oikealle päin kaartaa. Ville on varmaan yleensä heittänyt tässä Buzz SS. Hyvin pieni hysse. Ja koska heitetään alaspäin, niin se rupeaa kääntää enemmän sinne oikealle. Niin, mä luulen, että sä saat mennä kyllä sillä, koska se on about semmonen heitto, mitä mä itekin heittäisin. Ei, kun se on sun vuoro. Sä sait katso tuolla viime väylällä paarin, kun mä sain vaan bogi. Totta. No mitä mä heitä? Just niin kuin mä sanoin. Noni. Eli vikku hysse. Hyvin pieni. Ja sit vähän korista vasemmalla. Mä tähtäisin melkein suoraan tiimun mukaisesti. Kori juureen. Melkein kori osu tolppaan. Sä heitit se paljon paremmin kuin mä oon heittänyt sitä. Sä voit sit heittää suht samanlaisen heiton Relayn kanssa.
No kun mä lähtisin melkein heittämään siihen pikku antsaa ja sit sinne samaan suuntaan, kun mä heitin tota omaa. Mut flättinä tai sit pikku antsa. Ei yhtään hysseä mun mielestä, kun tää on niin lyhyt ja kuitenkin lähtee heittää alaspäin. Noin. Noni. Joo. Mehän ollaan molemmat korin juures. Ei ihan juures, mut kuitenkin ihan vieressä. Ei mallia tätä täällä. Joo. Katsotaanko, oot perkitty niin. Vähän ekstra sisältöä. Joo, kun toi oli myös semmonen heitto, mitä mä mietin, että mä olisin pistänyt sut heittää ton Bergin kanssa. Sehän meni just niin kuin suunniteltiin. Mähän siis osaan heittää puttereja ollenkaan. Sä et oo vaan heittänyt oikeanlaisia puttereja. Niin. Tää on kiusallinen pitkä kuitenkin mulla. Niin, ja mulla on ihan samanlainen. Vähän ehkä jopa pidempi mulla. Oi. Hieno toi sininen putteri ja sininen kori. Pirdo. No niin, sit ollaan etuisin heitetty ja päästiin kymppiväylälle, mikä on sit seuraava haasteväylä. Onks tää nyt sit jo neljäs haasteväylä? Ja mä sain äsken pirkon, niin mä jatkan sit. Eli tota, Ville on varmaan tässä jo pähkäily pitkän aikaa, mitä mä heitän. Tästä on tämmönen oikein loivasti kääntyvä. Ja mies pitkä tää on? 74 metriä. Putsi. SS. Flättinä. Sit se ei kääntää yhtään tuonne vasemmalle, se lähtee heti suoraan tuonne oikeaan. Eli muuten sama kuin äsken, mutta tällä kertaa flätti, niin sit se ei... Niin, kun on tasainen maasto kuitenkin. Ja meikö mä taas suoraan kohti vai vedän mä vähän tonne väylänmukaisesti? Vähän väylänmukaisesti. Eli tosta puista pikkasen oikeaan. Mulla on itellä se, että mä heitän tosi helposti antsaa. Niin pitää saada se flätti oikeesti. Oho! No. Se lähti flättinä, mut lähti ihan väärään suuntaan. Huono kädi. No mitäs mä heitän? Se on sun vika! Katsotaan sun bagista tällä kertaa jotain. Mä haluaisin jotain... Jotain sinistä, jotain lainattua, jotain omaa. Joo, just näin. Otetaan terni, mikä on kuulemma tosi alivakaa. Ja sit vedetään se hysses. Eikö se nimenomaan ole sellainen, että se lähtee kääntämään oikealle, kun se on... Joo. Niin, no on aika sama kuin äskeinen mun heitto, mut vaan hysseä siihen sit vähän. Ei jaksanut kääntää. Ja sit tota, vielä otti kunnon iskun tonne vasemmalla. Molemmilla on tos helppo paari. Villellä on jopa tommonen pitkä birdie-putti. Mulla tuli tänne vasemmalla. Mä vedän yleensä näissä lähäreissä foree. Ite vetäisin joko linkillä tai taktikilla foree. Vähän riippuu, mitä reittiä pääsee vetää. Putsi tuolta. Täällä mahdollisimman kaukaa. Siis kun lähdet, et heität taas semmosen antsa. Niin. Heität ton ja sit ton, missä on toi punainen ja keltainen piste, niin sen puu välistä tosta. Niin. Sillä, että se kieltää tämän vasemmat ja sen oikeat. Heität silleen niinku oikein täältä näin. Ja täällä heitä silleen tälleen näin. Juu, juu. Sille... Juu, korkeat antsaa. Niin. Joo. Tämän puu vasemmat puolet, ton kauempan puu oikeat puolet. Sit mä oisin heittänyt. Sulla oli ehkä vähän liikaa antsaa tossa. Joo, se oli liian pystyssä lähti. Mä oisin ite ehkä heittänyt tästä. Niin, sä ois kieltänyt sen puun tuot vasemmalle puolelle. Totta, makes more sense. Se on putti hommi. Se on pillimehun arvoinen putti. Oi, oi, hyvä haku. Nois. Kato, paariin päästiin taas molemmat. No niin, sit on vielä viimeinen tämmönen helppo caddy-väylä. Eli tää ei oo kyllä mitenkään helppo väylä, mutta mitäs me tällä kertaa heitetään? Tää on suora 80 metriä
kori on tuolla noin. Eihän tää kuin ihan suoraan heittoa vaan eteenpäin. Mulla on menossa kolmas trasseri ja Lari kun se sai sitten kätösiä sen, niin se totesi vaan, että eihän ole koskaan edes heittänyt trasseria, että eihän tiedä minkälainen se pitäisi olla. Niin mä en ajattelin, että Lari voisi kokeilla tätä. Se on ihan hyvä idea kyllä. Eli suoraan, todella hysses. Joo. Sitten se lähtee vähän tonne oikealle, mutta sitten se kuitenkin tasoittaa. Jos sä heität liian kovaa, niin lopussa menee oikealle. Jos sä heität liian hiljaa, niin sit lopussa heität tosi vahvasti vasemmalle. Okei. Kato. Noin. Sanoisin, että se on 15 metriä. Se on jossain siellä suunnalla kyllä. Se on kakkosringissä. Se on siis pirkkomahdollisuus, mutta tää väylä on yleensä semmonen, mistä paari on erittäin kiva, koska tässä on niin paljon puita. Vaikka tossa onkin suora väylä eteenpäin. Mut Ville pisti mut koittaa sen kiekkoon, niin pistetään Ville koittaa mun kiekkoon. Mä ostin uuden relayn ton vanhan tilalla, kun mä hävitin sen, mut sen onneksi joku muu löysi ja palautti. Nyt mulla on kaksi tällaista, tää on vähän painavampi ja käyttämättömämpi, niin tää on vähän vakaampi. Niin ottaa tän, lähtee heittää kans niinku kunnon hyssessä ja vaan keskeltä väylää. Niin tän pitää semmonen vielä itseasiassa vähän suorempaa kuin ton trasher, et se ei tee noin iso ässää. Ottaa kunnon hysseä suoraan korin kohti vaan. Ota enemmän vaan hysseä. Joku ihan, siis ihan semmonen suht kunno. Joo. Noi. No siellä me ollaan, no sä menit vähän pidemmän. Mä menin vähän. Mut toi oli niinku pikkasen enemmän ois saanut olla, ei kun, niin pikkasen enemmän vauhtia tai pikkasen vähemmän hyssää. Niin se olisi vähän lähtenyt enemmän oikeaan, kun joo. Nyt se nousi niinku suoraan lensi ja sit feidas lopussa. Niin, mä ehkä heitin tota liikaa samalla tavalla kuin sitä trasheria, mikä on sit kuitenkin speediltään sen kolme isompi, eiks vaan? Eiks toi ysi? Ei, toi on itse asiassa kutonen. Ahaa, niin, no se sit kans mun vaikuttaa tähän. Toi on oikeesti jossain 15 toi trasheri. Relay jatko vähän enemmän vasemmalla, mut itse asiassa ei kyllä jatkanut ihan hirveesti enempää. Mulla on trasheri tos noin ja relay on tää. Ne on ihan yhtä kaukaa korista. Tää on itse asiassa, tää on kympis tää sun aloitus. Mulla on vähän kauempaa. Se on pari. Hei Lari, haluatko Liina? Liinan täältä. Hyvässä hapessa. Kuinka kauan se on ollut siellä? Syksystä. Bounce, wow wow, wow wow. No niin, sit on 5 väylää kädelty ja mä luulen, että se haaste jää tällä kertaa siihen, mutta vois vähän pohtia, että kuinka taas tuloksia ja miettiä, että miten tää oikein meni. Ja me tossa katsottiin, että me oltais oikeesti heitetty täsmälleen sama tulos, mut sit siellä oli 2 puttia, mitkä Ville vahinkos puttas alarautaa jostain, mitä ne oli, jotain Femma 6. Semmosia niinku sen verran kaukaa, että täytyy jo putata ja miettiä, ja, mut kuitenkin sen verran läheltä, että ne haluis heittää sisään. Mut muuten siis meni ihan samalla tavalla. Ja sit jos vertaa niinku meidän normituloksiin, niin mun mielestä meni vähän paremmin. Niin, mä sanoisin, että tää on niinku keskiarvon paremmalla puolella. Ja jotenkin vielä se, että niinku tavallaan kokeiltiin itsellemme uusia heittoja uusilla kiekoilla. Niin aika hyvin sillä niinku kuitenkin pääsi hyvään tulokseen ja tavallaan niinku oppi sitekin niitä heittotyylejä. Niin, mä mietin tossa aiemmalla väylällä just pohdiskeli sitä, että kun me ollaan kuitenkin heitettiin tässä paljon niinku toisen kiekoilla, niin mitä me opittiin siitä, koska eihän me heitetä niitä kiekkoja sit muuten. Mutta ainakin mitä itsellä tuli semmonen fiilis tossa, että heitti just trasheria ja heitti buzz SS ja Ville just selkeästi sanoi, että heitä se tähän kulmaan ja lähde niin vähän keskusteltiin, että mihin sektorille sitä lähtee heittämään. Niin jotenkin mä huomasin, että ainakin itse keskittyi vielä tarkemmin kuin yleensä siihen, että miten oikeasti missä kulmassa se lähtee kädestä ja mihin suuntaan. Että ihan vaan pelkästään se, että me keskusteltiin yhdessä siitä, että mitä me lähdetään heittämään, niin sai itse pohtimaan tarkemmin niitä heittoja.
Ja se on ehkä tässä just se eniten, että miettii, että minkä takia caddy on hyvä, niin on se, että siinä saa niinku toiselta tukea niihin omiin ajatuksiin ja saa myös pakotettua itsensä miettimään niitä heittoja. Koska jos heittää vaan suoraan, että no mä otan tän tutun kiekon ja lähden heittää tosta noin hysseen ja blä blä ja heittää, niin siinä helposti se sit jää se miettiminen kuitenkin, menee sit vaan sillä niinku helpoksi totutulla tavalla ja ei mieti niin paljon sitä. Ja sit siinä menettää sit sen kontrolli siihen heittoon, kun ei mieti sitä niin tarkkaan. Niin ehkä se oli tässä nyt se, mitä jäi käteen, että yrittää jatkossakin vaan miettiä enemmän niitä heittoja. Ihan jokaista heittoa, mitä lähtee heittää, ja sillä päästään hyvään tulokseen. Eikä pelkää kysyä kavereita. Kaverit yleensä auttaa. Tai ainakin hyvät kaverit auttaa. Niin, se on hyvä kans, että kun lähtee oikeesti kavereiden kanssa heittää yhdessä, niin oikeesti sit kysyy kaverilta apua, jos on joku semmonen kohta, missä ei oikein tiedä, mitä heittäisi. Ja jos sulla on joku näistä heitoista, mitä me heitettiin, niin semmonen joku fiilis vahvasti, että sä olisit itse heittänyt eri tavalla, niin kerro kommenteissa alla. Me ajateltiin nyt kuvata tästä takaysillä toinen versio tästä caddy challengeista, eli tehdään sillä tavalla, että me ollaan toistemme pahimmat caddit, eli pistetään kaveri heittämään semmoisia heittoja, mitä ei todellakaan haluttaisi itse heittää, ja katsotaan, kuinka hyviä tuloksia päästään mahdollisimman surkeilla heitoilla. Mutta se video tulee seuraavalla viikolla, eli kannattaa pistää ehdottomasti kanava tilaukseen, niin et missaa sitä videota. Pistä myös tykkäysnappi pohjaan, jos tykkäsit tästä videosta. Ja pistä meidät molemmat seurantaa erilaisissa someissa, mitkä löytyy tuolta descriptionista. Mutta me nähdään ensi videossa, tyypit.